Digitaaliset osaamismerkit ovat yksi mahdollisuus fasilitoida ja kehittää oppimisprosessia, ohjausta ja arviointia. Osaamismerkit auttavat merkin hakijaa ymmärtämään, millaista osaamista työelämässä tarvitaan, arvioimaan omaa suoritustaan ja hahmottamaan omaa osaamistaan kokonaisuutena. Osaamismerkin hakijan tehtävänä on esittää merkin arviointikriteerien mukaiset todisteet omasta osaamisestaan, sanoittaa ja dokumentoida kriteereissä kuvattu osaaminen. Mahdollisuus soveltaa saavutettua osaamista välittömästi käytäntöön ja saada siitä palaute kannustaa erityisesti jo työelämässä olevia opiskelijoita osaamisen osoittamisessa. Työelämäyhteistyö osana opintoja ja työelämäläheiset tavat osoittaa osaamista auttavat myös päätoimisia opiskelijoita ymmärtämään, millaista osaamista työelämässä tarvitaan. Osaamisperusteisen lähestymisen tärkeimpiä tavoitteita onkin auttaa opiskelijaa tunnistamaan opintojen aikana syntyvät sekä alakohtaiset taidot että yleiset työelämätaidot ja ohjata opiskelijaa soveltamaan näitä edelleen eri tilanteissa. Tässä esimerkki Osuvat taidot -hankkeesta, jossa rakennetaan osaamismerkistöä aikuisten tiedon käsittelyn ja hallinnan perustaitojen ja tietotekniikkaa soveltavien ongelmanratkaisutaitojen tunnistamiseen ja tunnustamiseen. Samaan teemaan kuuluvat merkit muodostavat merkkiperheitä, jotka rakentavat edelleen osaamismerkkien kokonaiskonstellaatiota. Osaamismerkkien visuaalinen kokonaisuus auttaa henkilökohtaisen opintopolun suunnittelussa. Kokonaisuus auttaa hahmottamaan eri osaamisten keskinäisiä suhteita, mahdollisia polkuja kohti tavoiteltua ja toivottua osaamista sekä auttaa opiskelijaa oivaltamaan esimerkiksi ihan konkreettisesti tarvittavan työmäärän, jotta haluttu osaaminen voidaan saavuttaa. Oppimista ohjaavat osaamismerkit mahdollistavat tukirakenteen ajantasaiselle ja oikea-aikaiselle palautteelle ja ohjaukselle. Merkin saajat arvostavat erityisesti asiantuntijapalautetta, vaikka pitävätkin vertaisverkostoja oppimisprosessin tärkeänä tukirakenteena. Ansaitut merkit konkretisoivat etenemistä motivoivalla tavalla. Toivotun osaamisen tunnistaminen auttaa toivotun osaamisen saavuttamisessa, kun opiskelija hahmottaa aiempaa helpommin, millaista osaamista työelämässä tarvitaan ja arvostetaan. Niin ikään tulevaisuutta on hahmottaa osaamisperusteisuutta osaamisen kehittämisen jatkumona, jonka reunaehdot määrittää ainoastaan yksilöllinen kehittämispotentiaali. Esimerkiksi osaamisen pelimerkit -hankkeessa pelialan eri ammateissa tarvittava osaaminen on kuvattu valtakunnallisena osaamismerkistönä, joka kattaa eri kouluasteilla ja työelämässä saavutettavissa olevan osaamisen. Osaamismerkistössä alan työtehtävät on kuvattu yhtenäisten, työelämän todellisista tarpeista kumpuavien osaamistavoitteiden, arviointikriteerien ja erilaisten osaamisen todentamisen tapojen avulla käsittäen sekä ammatillisen että geneerisen työelämäosaamisen. Esimerkiksi tässä kuvassa ammatissa X tarvittavasta osaamisesta osa voidaan saavuttaa korkeakoulutuksessa, mutta osa vasta työelämässä. Kuvassa nähdään myös geneerisen osaamisen polku, joka kuvaa sitä, miten esimerkiksi projektihallinnan tai viime aikoina keskiöön nostetut pehmeät taidot, kuten sosiaaliset taidot, kertyvät opinto- ja työuran eri vaiheissa. Näin osaamismerkit auttavat suunnittelemaan henkilökohtaisia polkuja kohti toivottua osaamista ja kertovat alan opiskelu- ja työpaikkaa hakevan taitotason selkeämmin kuin koulutodistus. Osaamisen arviointi yhdessä koulutuksen työelämäkumppanin kanssa vaikuttaa saavan opiskelijoiden arvostusta, mutta lisää tutkimusta tarvitaan eri arviointitapojen soveltamisesta käytännössä. Yhteistyössä pelitalojen kanssa luotu osaamismerkistö on kuitenkin erinomainen esimerkki työelämäläheisen koulutuksen kehittämisestä yhteistyössä alan toimijoiden kanssa.